Olen Lassi Linnanen ja toimin Lappeenrannan teknillisessä yliopistossa ympäristötalouden professorina. Tässä videossa käsittelen kestävyysmuutosta. Mitä kestävyysmuutos tarkoittaa ja miten systeemistön muutosajattelua voi hyödyntää kestävyysongelmien ratkaisemisessa. Käytän esimerkkinä erityisesti ilmastonmuutoksen hillintää. Ihmiskunta on monimutkaisten haasteiden edessä. Ilmastokriisin torjuminen, lajien kuudennen sukupuuttoaallon pysäyttäminen ja kasvavan väestön ruokahuollon järjestäminen ovat kaikki vaikeita tehtäviä. Ne ovat niin sanottuja häijyjä ongelmia, huonosti määriteltyjä, monimutkaisia ja jatkuvasti muuttuvia. Lisäksi ihmiskunnan perustarpeet, kuten energia, vesi ja ruokahuollon toteuttaminen, ovat toisiinsa vahvasti kytkeytyneitä. Esimerkiksi globaalin ruokasektorin energiantarve on noin kolmannes ihmiskunnan kokonaisenergian tarpeesta. Kaikesta primäärienergiasta kuluu veden pumppaukseen lähes 10%. Biopolttoaineet ja ruoantuotanto kilpailevat samasta tuottavasta maa-alasta. Tällaisten kytköksellisten ongelmien samanaikainen tarkastelu tuo esiin tehottomuuskohtia, vähentää osaoptimointia ja edistää synergioita. Systeemiajattelussa ilmiöitä tarkastellaan monimutkaisten systeemien joukkona. Systeemin osilla on paljon yhteyksiä keskenään ja yhteyksiä myös muihin systeemeihin. Muutos pitää ymmärtää systeemisellä tasolla, jotta sitä voidaan ohjata oikeaan suuntaan. Näin varmistetaan, ettei ilmastonmuutosta torjuttaessa järkytetä muita systeemejä ja luoda uusia ongelmia esimerkiksi ravinteiden kierrossa tai luonnon monimuotoisuudessa. Systeeminen muutos on yleistymässä oleva ajattelumalli, jonka avulla on mahdollista hahmottaa moniulotteisia ilmiöitä paremmin. Systeemisellä muutoksella tarkoitetaan yhteiskunnan toimintamallien, rakenteiden ja näiden vuorovaikutusten samanaikaista muutosta. Systeemistä muutosta voidaan kuvata kolmitasoisen mallin avulla. Muutostrendit ovat toimintaympäristössä tapahtuvia pitkän aikavälin muutoksia. Ilmastonmuutoksen kannalta toimintaympäristön muutoksia ovat esimerkiksi väestönkasvu, polttoaineiden hintatrendit, digitalisaatio ja luonnontieteellisen ymmärryksen kautta tunnistettu tarve oleellisesti vähentää kasvihuonekaasupäästöjä. Toimintajärjestelmä on ihmisen luoma ja ylläpitämä kokonaisuus, joka täyttää tietyn yhteiskunnallisen tarpeen. Esimerkiksi energiajärjestelmä on kokonaisuus, jonka on tarkoitus tuottaa lämpöä, sähköä ja liikennettä. Toimintajärjestelmää voi nimittää myös sosiotekniseksi valtarakenteeksi. Innovaatiot ovat uutta teknologiaa tai toimintatapoja, jotka eivät ole vielä olemassa olevan toimintajärjestelmän keskeisiä osia. Energiajärjestelmää edelleen esimerkkinä käyttäen innovaatioita ovat muun muassa uusiutuvan energian teknologiat, kuten aurinko- ja tuulisähkö, maalämpö, keskitetyt ja hajautetut energiavarastot, energiankulutuksen seurannan ja ohjauksen digitalisaatio, joukkorahoituksen hyödyntäminen uusiutuvan energian rakentamisessa tai jakamistalouden ratkaisut, jotka auttavat vähentämään talouden materiaalivirtaa ja sitä kautta energian tarvetta. Yksittäisillä uusilla teknologioilla voi olla suuri vaikutus. Korvaamalla kaikki maailman hehkulamput LED-lampuilla säästettäisiin sähköä niin paljon, että se vastaisi kaikkea maailmassa rakennettua vesivoimaa tai ydinvoimaa. Systeemisen muutosajattelun ydinkohta on, että toimintajärjestelmään kohdistuu painetta sekä ylhäältä, toimintaympäristöstä että alhaalta innovaatioista. Vakaassa tilanteessa systeemi yleensä kuitenkin jäykistyy, koska siihen panostaneilla on paljon pelissä. Jatkuvuus on valta-asemassa oleville helpompaa ja tuottoisampaa. Niin sanottu polkuriippuvuus lukitsee systeemin, vaikka uudistuminen olisi välttämätöntä. Ennen pitkää kahdensuuntainen paine voi kuitenkin järkyttää toimintajärjestelmää ja muuttaa sen epävakaaksi. Tällöin avautuu niin sanottu muutosikkuna, jolloin marginaalisista teknologioista tai toimintatavoista on mahdollista tulla uuden toimintajärjestelmän keskeisiä elementtejä.
Esimerkiksi merikuljetukset siirtyivät purjelaivoista höyrylaivoihin 1800-luvulla ja tiedon siirto kuparikaapeleista langattomaksi vuosituhannen vaihteen molemmin puolin. Systeemiset muutokset ovat varsin hitaita. Purjelaivojen ja höyrylaivojen rinnakkaiselo kesti yli vuosisadan ja langaton viestintä otti voiton kiinteistölinjoissa noin 3 vuosikymmenessä, mikä systeemitason tarkastelussa on ollut varsin nopea muutos. Laajat sosiotekniset järjestelmät muuttuvat vasta, kun lähes kaikki investoinnit kohdentuvat vanhan järjestelmän vahvistamisen sijasta uusiin innovaatioihin. Ennen toista maailmansotaa vaikuttaneen taloustieteilijä Joseph Schumpeterin ajatus luovasta tuhosta viittaa siihen, miten vanhat tavat tehdä asioita tuhoutuvat ja uudet tulevat tilalle. Ilmastonmuutoksen näkökulmasta meillä on tarve toteuttaa energiajärjestelmän luova tuho, fossiilisesta uusiutuvaan energiaan. Vuonna 2015 uusiutuvan energian investoinnit olivatkin globaalisti jo yli puolet kaikista energiantuotannon investoinneista. Murros on siis jo toteutumassa, mutta uusi järjestelmä ei ole vielä kokonaan lyönyt itseään läpi. Miten kestävyysmuutos sitten toteutetaan? Systeemisen muutosajattelun avulla on mahdollista hahmottaa, että tarvitaan toimintaa niin arjessa, teollisuudessa kuin politiikassakin, jotta tällainen monimutkainen, useita takaisinkytkentöjä, hidasteita ja jopa lukkoja sisältävä nykyjärjestelmä muuttuu riittävän nopeasti. Onnistunut systeeminen muutos edellyttää muutoksia 3 alueella. Ensinnä yhteiskunnan rakenteista, kuten infrastruktuurissa ja instituutioissa. Toisaalta toimintaa ohjaavassa kulttuurissa, kuten arvostuksissa ja normeissa. Ja kolmanneksi kaikissa päivittäisissä arkisissa toiminnoissa. Tarvittavat toimenpiteet ovat vahvassa keskinäisessä vuorovaikutuksessa, mikä tekee kehityksen ennustamisen vaikeaksi, mutta toisaalta tilanne samalla tarjoaa ennakkoluulottomille toimijoille merkittäviä uusia mahdollisuuksia. Systeemiajattelun avulla on myös mahdollista huomata, että ilmastonmuutoksen torjunnassa kulutuksen rooli on suuri. Suurin osa energiasta käytetään välillisesti tuotteisiin ja palveluihin sitoutuneena. On arvioitu, että Euroopassa kotitalouksien välitön energiankulutus, kuten valaistus, lämmitys ja liikkuminen, kattaa vain noin 40% kaikesta energian käytöstä. Välillisesti tuotteiden ja palveluiden muodossa käytämme enemmän energiaa kuin suoraan. Jokainen kulutuspäätös on näin ollen päätös kuluttaa energiaa, ja toisaalta jokainen päätös jättää kuluttamatta edistää ilmastonmuutoksen torjuntaa. Entä mikä on kestävyyden hinta? Yleisesti ajatellaan, että ilmastonmuutoksen torjunta olisi kallista. Mutta itse asiassa rahasta ratkaisu ei ole kiinni. Yhtä suomalaista kohti ilmastonmuutoksen torjunta maksaisi vain 1 kahvikupillisen verran päivässä. Tähän arvioon päädytään seuraavan laskelman kautta. Ensiksi asetamme päästörajan tasolle 1 hiilidioksiditonni vuodessa per henkilö. Tämä vastaa suurin piirtein Pariisin ilmastosopimuksen haastetasoa. Tällöin Suomen tulee pudottaa hiilidioksidipäästöjä noin 90%, noin 60 miljoonaa tonnia. Sen jälkeen arvioidaan päästövähennyksen hinnaksi 40 euroa per tonni, jolloin tästä tulee kustannukseksi yhteensä noin 2,4 miljardia euroa, eli jokaiselle suomalaiselle noin 500 euron lisälasku vuodessa. Päivää kohden tämä on vähän päälle euro per henkilö, eli noin kahvikupillisen hinta. Vertailun vuoksi voin todeta, että päästöoikeuden hinta eurooppalaisessa päästökauppajärjestelmässä oli maaliskuussa 2016 alle 5 euroa per hiilidioksiditonni. Äskeinen kahvikuppilaskelma tehtiin nykyhintaan verrattuna lähes 10-kertaisella päästövähennyksen hinnalla. Tällaisella panostuksella sähköntuotanto olisi muutaman vuosikymmenen kuluttua täysin päästötöntä, rakennukset 0- tai plus-energiataloja ja kaikki liikkuminen tapahtuisi ilmastoneutraaleilla polttoaineilla. Systeeminen muutos olisi näin ohjattu
kestävään suuntaan. Yhteenvetona rohkeinen arvioida, että kestävyysmuutos saadaan aikaan vain ja ainoastaan meidän kaikkien kollektiivisella samansuuntaisella toiminnalla. Systeemisen muutoksen näkökulmasta kaikkien isojen kestävyyshaasteiden, myös ilmastonmuutoksen torjunnan, mahdollisuusikkuna on juuri nyt auki.